Ollaan saavuttu Motonetille ja tässä on meidän paras näyttelijä Olli. Niin on joo. Mitäs me tultiin tekemään? En mä tiedä, Nikke tuli vissiin ostoksille. Ei näy Nikkeä nyt kuvassa. No ei. Nyt jos zoomataan, niin näkyy. Tuolla menee. Kattoo tänne päin. Ollaan menossa ostamaan etanadynamiittia ja onkia. Lähetään kalaa. Mennään ostaa erittäin hermeettiset onget ja otetaan vanajat yli. Tuossahan on sellainen haavikin. Kauheita. Uni vittu, tiputit melkein. No. Sehän se on siinä siimaa. Silkki kombo. No, eiköhän sitä samaa siimaa voi laittaa sit, jos mä ostan siimaa. Täh. Pitäisikö missä tämmönen? Meillä on niitä hommia, millä sinne päähän laitetaan? No en mä tiedä. Laitatko sä muuta ja mormuskoja? Mitä helvettiä? Tuo oli kyllä taas sen näköistä touhua, kun näitä ollaan tuota onkiosastolla, ettei tuu hevohelmiä. Eetu töissä, jos se tulisi esittelemään meille noita onkia. No se on. Käydäs katsoa, olisiko Eetu. Siitä, Kolemanni, onko? No ei. Tää on Kolemanni. Toi, no, se on Kolemanni. Mutta toi lasten Kolemanni. Oh. No. Mikäs tää sitten? No se, siinä on aikuisten Kolemanni. No, pitää olla se, mihin mahtuu. Kolemaa. Pitää olla se 100 litran Kolemanni. Noin lasten Kolemanni. No tässä on kyllä lasten Kolemanni. Siinä sitä nyt on. No siinä. Me siis tätä laitetaan siihen ongen päähän ja tällä tulee kuulemma kalaa. Sillä jysähtää. Olli tietää, että tällä tulee kalaa. Sillä tulee. Otetaanko me tomman? Otapas semmonen siitä, niin voit tehdä iltapala puuron siitä. Kato, tähän on just hyvät lämpötilatkin. Mm. Tämmönenkö me otetaan? Semmoinen. Otas se, missä on kahva. Mitä vittu, tuo Eetu on siitä kahvankin pois. Erittäin hermeettinen päivä. Onks tää nyt 5 kiloa? Oh. Vittu Olli, kun alkoi nössöilee. Nyt on, mulla on pilkkionkia, Nikolla on savakekearin. Missä se on? Tuolla noin on Niko kalavälineet. Ja nyt lähetään sitten muuta, kuulkaas tota. Lähetään kalaa ja tulee muuten ahventa niin perkeleesti. No, mäkin voin näyttää, millä tulee tosi paljon ahventa. Mä lähdin tällä budjettilinjalla, mulla ei ollut varaa tämän pitempään onkeen. Kattokaa minkälaisen. Sillä tulee ahventa. Ja näytäs minkälainen onki siellä on. Niko lähti oikein mässäilee. On savakekiaari. On savakekiaari. Mennään hakemaan ne kalat pois sieltä vanajalta. Otetaan ne helvettiin. No susta ei se ollut kalastaa. Ei, mä oon vaan veneen omistaja. No lähetäs kierissä. Nyt löytyy oikein antiikki sieltä. Siinä on Jampan tämän päivän pelit ja kyllä vehkeet. Ne osuu, kun sä et hommannut. Mun piti sulle hankkia tuolta antiikkivehkeitä. Nyt on kyllä museomallia. Mä muistan ottaa sohja pois. Silloin on kyllä otettu vähän enemmänkin sohjoa pois. Joo, mutta noilla kuulkaa. Olli lähtee nokin, koska laittaa itsellensä kalaluvat kuntoon. Luvat on kunnossa. On. Sit nousee. Mikähän tää on? Kai tää on joku, mikä levittää jotain kauheita tautia. Varmaan. Että ei ois myyrä kuule. No voi olla. Jos on tullut jostain ollut seinämästä läpi. Tullut tähti se tyhjiin. Kairannut menee ja vittu yhtäkkiä olikin saatana Jampan vittu kuilu vastas. Jättää mahaa siihen. Mahalle no ei sitä. Paina sen jalkoja. No ei. Niin, nosta nosta. Pötkälle tuli sieltä. No juokses nyt. No niin kaveri. Herätyys. Tai sit se on joku tomppa, että se on niin vitun kännis, että se on sammunut tonne. Se on aika valmis kaveri. Otus on pelastettu, se lähti menee tonne. Se vähän aikaa vaan keräili itteensä, mutta tonne se meni. Ja nyt aletaan poraamaan. Päivän hyvä teko tehty. Ja reikää syntyy. Ei oo nää, ei oo niitä sannajauhoja. Ei oo sannajauhoja. Laitetaan vähän design mukiin jauhoa. Se on kuin tomppi. Lanka palaa. Kohta räjähtää. Pistä kyllä suojalasit päähän. No se toinen on jossain moottoritien varrella. Tää. Kattokaa, kun pääsi Mazdan valoluomi käyttöön. Meneekö sinne?
menee täydellinen. Tähän vaan sidota kiinni. Siihen se sidotaan kiinni. Mutta eikö tossa pitäisi olla joku juttu? Onko se avokela? No on. Nyt katsotaan, että niin homostelukarapi. Tässä katsellaan poikien kanssa ohjeita, miten solmitaan noin tuon puolalla. Ja kaikessa on tämmöiset samanlaiset kommentit. Tämä ohje oli aivan perseestä. Ei vittu. Ei hyvä tästä hyvää tulee. Ai saatana. Mikä se sun kommentti siellä on? Mulla on joutu ihan itse tekemään päätöksiä. Mm. En tiedä tätä yhtään, tuleeko hyvät vai huonot päätökset. Mennään. Mä en itsekään ymmärrä, miten ton pitäisi tonne upottaa. Kummin päin tää tähän tulee? Onks täällä jotain väliä? No silleen päin varmaan, että se on oikein päin. Mikä se siima tässä laitetaan? No siihen kelalla. Varsin, että keppiä kulistellaan. Tuleeks hyvä? Äsken rupes siimat purkautuu ja itsellään ja kauheet solomutusta tuli sinne. Painoi tuota turbonappia. Sitä ei ollut jarrukirja. Miks ei tää toimi vittu? No miten tänne pitäis toimia? Kato Olli, nyt. Kattokaa. Sit kun sä painat tosta. Sit se lähtee. Sit sä painat. Ethän paina kun kelaat vittu. Aa joo, kato. Ja kalaa tulee. No kuule. Tuleeko kalaa? Olli kertoo nyt vitsin, kun ajetaan kalapaikoille. No, missä se vitsi on? Toi tonnin seteli. Tää. Vähän hymyilyttää jo. Kerro itse. No ei mulla on mitään muuta kuin, että onks vitsi tää meidän kalastus. Se ei oo kyllä. Kohta ollaan kalapaa. No niikkä, mitäs luonnistuu? Sillä ei ollut vielä edes vehkeä vesillä ja sillä on siivat solomassa. Oi vitun vittu. Täällä vaan Jampan perintöpilkki toimii. Onko kalaa tullut? No voi vittu. Yks melkein hyppäs äsken veneeseen. Ei saatana. Meillä ongilla ei ole mitään tekemistä sen asiassa. Ei. No eikö se näki, että me tultiin tähän, niin alkoi siellä heti. Se tuli naureskeleen sun vieheille. Tulee kyllä hyvää pätkää tästä. Mut siis jos mä pääsen tänne nyt. Täällä tää vaan. Ai niin, tästä mä voin tehdä. Mitä vittu tuo kävis joku nyppäsemässä? No, anna mennä. No niin, ui, ui, ui. Sehän jos sinne ankkurikauden suuntaan vielä. Miks sä noin nopeesti kelaat? Mä tiedän. Ei noin, ei noin. Sit ei kelata tolla no, tavalla. Mikä tässä nyt on vialla? No jättävä makkaraa syömään, kun toi kalahinta on vielä niin kallista. Joo, viimeinen heitto. Ei tullut tällä reissulla kalaa. Kas sehän jo lähti. Ei ehkä meidän paikat ollut parhaat, mutta ensi kerralla parempi tuuri, mutta kuvataan nyt vielä sitten, että onko meidän etanadynamiittihommat ees onnistunut. Se olisi, kun olisi viittinyt kattoon, niin siinä oli tommonen rinkula vielä ympärillä, mitä me ei sitä ekalla kerralla huomattu, niin se vähän piti sitä kasasta, mutta tolla tavalla se siitä murtuu. Ihan jumiin. Mistä me nyt lähdetään silppuuttamaan? Päädettiin sittenkin porata. Ei piikkaus tekstinyt. Tuli mieleen irrottaa toi keskihäsmäkkä. Tai niin tostahan olisi hyvä porata. En tiedä miksi se on alun perin jo porattu tosta. Tuolla on kyllä tyhmiä. No nyt alkaa olla aika murskana. Sellaisia aarteita sieltä löytyy ja nyt siihen voisi pistää ehkä maan päälle ja
ehkä nurmikon kasvamaan. Jaa, sitten ei muuta kuin täyttä hommia heti. Nonni, se olisi montu peitellyt ja sit vaan joskus nurmikko kasvaa päälle.